sukalta hyppähtää. No ei saa masentua, ei saa masentua. Kyllä tää tästä. Oli aika paha juttu. Mä olin ihan varma, että se ykköspaikka saadaan vaihdettua, mutta ei se sitten vaihtunut. No voi vitsi. No mutta ehkä me saadaan kohta laittaa lisää uutta kelloa kehiin, mutta nyt mä sanon ainakin sen, että muistakaa hyvät ystävät, että ainakin tuo taulutelevisio on lähdössä. Eli tuo Mirai 32 tuuman taulutelevisio digivirittämällä on siis lähdössä tänään keskikuun iltapäivällä tämän lähetyksen lopussa. Eli lähetyksen lopussahan me päivitään kaikki peliin tulleet soitot, katsotaan kuka kilpailulinjalla. Toivottavasti juuri sinä. On sitten näpytellyt nelinumeroisen numeroyhdistelmän oikein ja kaikkein nopeimmin. Eli täältä löytyy tämän päivän tehtävä. Tehtävähän kuuluu, että laita sanonnan sanat oikeaan järjestykseen. Täältä löytyy siis 4 sanaa. Niistä pitäisi muodostaa sitten sanonta. Mitäs se oikein menikään? Ei ilman tulta. Savua tulta ilman ei. Savua ilman tulta ei. No, kyllä sä aivan varmasti tiedät oikean vastauksen. Sitten kun sä oot laittanut nuo 4 sanaa oikeaan järjestykseen, siitä muodostuu myös nelinumeroinen numeroyhdistelmä.